Moikka, mä oon Venla ja mä oon osteopaatti ja eläinlääkäri. Ja tänään ajattelin kertoa vähän tästä, miten osteopaattisesti hoidetaan koiraa. Meillä on tänään esimerkkipotilaana täällä omistajaluvalla Wiz. Wiz on tällainen aika aktiivinen yksilö, joka tykkää juoksenella metsässä ja sitten vähän tuppaa menemään mukkelis-makkelis ja saamaan vähän jumeja, jonka sit usein ei huomaa oikein muusta kuin siitä, että Wiz on vähän sit normaalia rauhallisempi, ettei ihan juoksentele menemään niin kuin yleensä menee. Niin kuin huomaa, kaveri tykkää palloista ja tykkää niiden perässä juoksenella. Niin tänään sitten hoidetaan Wizia. Wiz on aika kokenut osteopaattikävijä, käy noin viikoittain hoidossa. Ja tosiaan tässä aloitetaan tämä tutkiminen ihan sillä, että katsotaan miten siellä paikat liikkuu. Me aloitetaan vähän tuolta kaulasta, miten kaularanka liikkuu. Niin tuolla on vähän tuommoista, niin kuin huomaan, että vähän jänskättää tuosta on tuommoista, ihan ei liiku tuolta alhaalta niin hyvin kuin voisi. Ja tässä on niin tärkeää, että koira olisi suorana, mutta onneksi tämä kaveri on aika tottunut tähän. Tuolta näkyy, että on vähän kipeätä ja pikkasen tuntuu tiukalta toi lihaskin. Hyvä, sitten jos nousisit ylös. Ja sit silleen tässä olisi hirveän kiva, että olisit suorassa. Suorassa tikkutte. Niin katsotaan toi tänne. Näin. Niin katsotaan toi selkärangan liike. Tässä mulla yleensä on omistaja tuolla avustamassa pitämässä koiraa suorana. Niin saa kokeiltua tuonne, miten toi selkärangan liike menee. Tosiaan tuntuu, että tämä selkäranka liikkuu täällä aika hyvin, mutta takaselän lihakset täällä on aika tiukat. Kun huomaa, että vähän tuolta putoaa kanssa koskettelee, niin tekee sitten, estää vähän sitä liikettä sieltä. Tuo on enemmän lihaspitoista, mutta täällä myöskin taas lantion liikkeessä on pikkasen rajoitusta. Niin tosiaan osteopatiallahan sitten aika hellästi hoidellaan, kuulostellaan siellä myöskin vähän sitä, tai mun tapa ainakin hoitaa osteopaattisesti on tälleen hyvin hellätarainen. Usein näyttää siltä, että mä vaan pidän käsiä koirassa jossain päin ja hoitelen, mutta tässä samalla myöskin tunnustelen, että miltä siellä tuntuu hermosto ja faskia ja muun, miten siellä on kireydet. Ja tässä nyt esimerkiksi tuntuu sitten, että toi oikea SI-nivel, eli toi ristiluun ja lantion välinen nivel on vähän omissa tuolta ja sieltä aloitellaan. Ja tässä tosiaan osteopatiahan tukee nimenomaan kehon omaa kykyä parannella itseään. Että autetaan ja tuetaan sitä kehoa tekemään se työ itse. Erilaisin tekniikoin sitten tehdään sinne autetaan kehoa sieltä sitten avaamaan itse niitä jumeja. Ja tosiaan tänään aloitin tämän hoidon täältä lantion alueelta. Ja hoitohan myöskin siis usein rauhoittaa sitä hermostoa, autonomista hermostoa ja saa asiakkaan rentoutumaan. Kuten kuvasta näkyy, että vähän alkaa tää rentoutumaan. Niin sieltä tosiaan tuolta ristiluun alueelta myös tulee noita parasympaattisia hermoja ulos, että kun se alue siellä alkaa rentoutua, niin usein myöskin se parasympaattisen toiminta tehostuu, jolloin sitten alkaa potilas vähän rauhoittumaan. Ja tosiaan kun on aika kokenut kävijä, niin se osaa jo rauhoittua aika nopeasti. Ja sitten välillä klinikalla voi olla, että rauhoittumiseen menee parikin käyntiä, koska se itse niin kun ympäristö on sen verran semmoinen stressaava, ehkä jos on kauheasti käynyt klinikalla muuten. Niin. Mutta sielläkin ne usein alkaa rauhoittua sitten siinä hoidon aikana jonkun verran. Ja vähän täytyy vielä äänille reagoida. Ja tosiaan tänään aloitin tämän hoidon täältä lantion alueelta. Ja hoitohan myöskin siis usein rauhoittaa sitä hermostoa, autonomista hermostoa ja saa asiakkaan rentoutumaan. Kuten kuvasta näkyy, että vähän alkaa tää rentoutumaan. Niin sieltä tosiaan tuolta ristiluun alueelta myös tulee noita parasympaattisia hermoja ulos, että kun se alue siellä
alkaa rentoutua, niin usein myöskin se parasympaattisen toiminta tehostuu, jolloin sitten alkaa potilas vähän rauhoittumaan. Ja tosiaan, kun se on aika kokenut kävijä, niin se osaa jo rauhoittua aika nopeasti. Ja sitten välillä klinikalla voi olla, että rauhoittumiseen menee parikin käyntiä, koska se itse niin kun ympäristö on sen verran semmoinen stressaava, ehkä jos on kauheasti käynyt klinikalla muuten. Mutta sielläkin ne usein alkaa rauhoittua sitten siinä hoidon aikana jonkun verran. Tosiaan toi takapää tuolta aika hyvin rentoutuu, mikä koirakin alkaa rentoutua. Koirat tosiaan vähän vaihtelee asentoa tässä hoidon aikana riippuen siitä, minkälaisia tuntemuksia niillä on. Ja välillä rentoutuu vähän enemmän ja sitten jos alkaa joku juttu tuntuu vähän enemmän, niin saattaa taas nostaa ylös sieltä. Ja Visilläkin jonkun verran tuommoista sijaistoimintaa, tykkää sit nuolla vaikka mun kättä tai jotain pintaa, jos tuntuu siltä, että siellä on vähän enemmän tuntemuksia. Ei tässä nyt kauhean kauaa kestä ne tuntemukset sinänsä. Sitten ne vaan rentoutuu siitä sen jälkeen. Täällä nyt tosiaan enemmän teen työtä tämän vasemman lavan alueella ja siellä on vähän kireyksiä, jotka vähän ennen kuin ne aukeaa, niin saattaa kiristyä enemmän. Ja antaisitko sen taas on kuitenkin olla kunnossa? Tosiaan aletaan ole sitten hoidon loppuvaiheessa. Kaveri alkaa olla aika rentoa tässä ja tosiaan hakeutuu. No, me Uisin kanssa tunnetaan toisemme vähän paremmin, niin hakeutuu myöskin sitten tänne vähän niin kuin syliin päin nukkumaan, mutta on aika valmissa tää hoito melko lailla tässä ihan pikkasen viimeistellään ja integroidaan sitten kaikki tehdyt asiat tähän silleen, että ne on osa kokonaisuutta eikä vaan silleen, että ollaan hoidettu yhtä siellä ja toista täällä, vaan että ne niin kuin integroituu siihen kokonaisuuteen. Tää on nyt sitten se viimeinen juttu tässä hoidossa. Nyt näkee, että koiran aavistuksen rennompana kuin norsu. Nyt ollaan aika lailla saatu hoito loppuun ja kuten kuvasta näkyy, niin potilas tuntuu kohtuu tyytyväiseltä ja rennolta tässä kun kaveri malttaa, niin otetaan se vielä ylös, niin saa testata uudestaan, että ollaanko saatu toivottu hoitotulos, eli mitä siellä niinku, nyt se selkäranka liikkuu, tuntuuko se nämä jännityksiä lihaksistossa ja onko se kuinka kipuja, mitä se olisi, jaksaisitko sä nousta ylös? Tulisitko sä ylös? Vähäksi aikaa? Joo, mä tiedän, että on vaan, joo, ihan hetkeksi nousit ylös. Jaha, kokeillaan toi etupää ensin. Huomaan nyt. Ei ole enää kipeä tuolta lavan tienoilta. Ei tule oikein minkäänlaista reaktioa. Sitten mä pyydän sua vähän nousemaan. Niin, nyt sä oot ihan väkkärä. Sitten tää on tosiaan, täällä on aina pikkasen jännitystä Visillä. Se on aika lihaksikas kaveri. Mutta nyt tuntuu jo niin nämä lihakset paljon rennommilta. Ja sitten katsotaan, jos sä vielä ottaisit sun jalat alle noin. Sitten katsoisit sinne tohon suuntaan. Siinä. Täällä on paljon rennompi liike täällä selkärangassa nyt ja sama tuolla lantiossa. Tosi hienosti Uis meni tää. Mutta tosiaan jumiset kaverit on aika tyypillisiä osteopaatilla käyjiä, esimerkiksi harrastuskoirat tai kilpailukoirat eri lajeista, erityisesti agilitista tai muista tommosista vauhdikkaista. Mutta myöskin esimerkiksi Tokossa tai Tottiksessa, missä sitten on aika paljon samanlaista toistoa, niin on hyvä käydä. Mut ontuvat esimerkiksi niverikkoiset koirat myöskin voi hyötyä siitä, koska sit se ontuminen aiheuttaa, että vaikka se niverikko ei sillä hoidolla pois saa, niin se hoito auttaa sitten niissä kompensaatioissa, mitä tulee sen niverikon kautta, että jos ne ei käytä jotain jalkaa kunnolla, niin sitten alkaa tulla jumituksia muualle, koska ne rasittaa kehoaan eri tavalla kuin normaalisti, niin sitten autetaan sitä pysymään mahdollisimman hyvässä kunnossa. Ja nyt kuten huomaa, niin nyt kun ollaan herätty tästä hoidosta, niin kaverilla on vähän enemmän energiaa ja haluaisi hirveästi nyt leikkiä, mutta hoitopäivänä niin mielellään sitten ei mitään hirveitä riehumisia enää,
vaan sitten otetaan vähän rauhallisemmin. Et normikävelylenkin semmoiset rauhalliset hihassa tehtävät on ihan ok. Ja pikkasen liikettä voikin olla jopa hyvästä, mutta ei mitään hirveätä pallon perässä juoksemista niin kuin tää kaveri haluaisi tehdä, vaan otetaan sitten vähän rauhallisemmin se päivä.